Hola, meikäläiset nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aiheena on, että tätä on torstai ja viikonloppu ja tänään äitille, joo, kyllä, tänään sitten mennä äippälle. Vaikka äippä ei ole nyt kotona tänä päivänä, niin mä menen silti. Miksei? Joo. Joo. Tänään tein vähän kävelylivee ja vähän tommonen enemmän mulla. En tiedä miksi. En malta odottaa Niku ja Sondun lähtemäksiä. Viime vuonna on jo 11 kuukautta sitten. Ensimmäinen kerta minun selostusurallani, kun näen, että vastustajajoukkue painaa valssia siellä. No just. Joo, nyt on sitten 3 videota nyt kuvattu ja viimeinen tulee sitten sinulta. Mutta joo, nää videot aina olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.